No niin, morjesta taas. Nyt on potilaana V50 Volvo ja tässä on tuo ilmastointipellely nyt jonkun aikaa. Kokeillaan selvittää sitä nyt tuossa, saataisiko siihen jotain järkeä. Eli tää on 09 vuosimalli, eli tää on tää Volvon P1, mikä on näissä S40, V50, C30 ainakin. Ja tässä on tää kaksiosainen automaatti-ilmastointi, eli on erikseen saa säättää kuskin puolen ja pelkkään puolen lämpötiloja. Ja tässä oli vikana aikaisemmin, että tuo pelkkään puoli ei totellut tuota lämpötilan säätöä, se puhalti koko ajan kuumaa. Ja tällä hetkellä ne on kääntänyt nyt toisinpäin, eli pelkkään puoli puhaltaa viileätä ja kuskin puoli puhaltaa lämmintä. Ja ei oikeastaan mikään säätö niin kuin tunnu toimivan mihinkäs suuntaan. Ainoa mitä pystyy kontrolloimaan niin on tuo puhaltimen nopeus. Ja tällä hetkellä ei tämä toimi penkin lämmittimetkään, mitä tuossa äsken yritin kokeilla. Ja tämä vika viittaa nyt selvästikin niin tuonne keskusyksikköön, mikä on siis tämä purkki tässä. Tai johonkin johtosarjaan tai johonkin muuhun moduulin, missä niin kuin tavallaan tieto liikkuu. Ja tuossa äsken VDASin laitoin kiinni ja siellä on vikakoodit koko ajan päällä. Eli LIN 2 väylässä niin ei kulje tieto. Ja kakkosväylä on tuo pelkkäjän puoli. Ja tässä on kuva mitä kaikkea siihen väylään liittyy. Eli siellä on tuo penkin lämmittimen moduuli esimerkiksi ja sitten tuo ilman anturi tuolla kanssa. Eli periaatteessa vika voi olla missä tahansa myös niissä, mikä sotkee sitten sen tietoväylän siellä. Mutta katsotaan vielä tuo vika, miltä se nyt näyttää konkreettisesti. Joo, tuossa lämpökameralla hyvin näkee tuo eron. Eli toiselta puolta tulee aika lailla ulkoilman lämpöistä ilmaa ja toiselta puolta tulee sitten lämmitettyä ilmaa ja kumpikaan ei tällä hetkellä niin kuin muutu mihinkään. Sääti sitten lämpötilalla mihin vaan. Ne ei nyt muutu ja tällä hetkellä ei niin kuin toimi muutenkaan tuo sisäilman kierto eikä mikään muu, että periaatteessa se on niin kuin aivan jumissa. Ostin tämän datakaapelin ja VDASin softalla katsoin vikakoodit. Siinä oli ensin vaikka mitä, kun se pelleli tuossa aikaisemmin niin kuin ihan reilusti mittaristot ja kaikki muut. Mutta tällä hetkellä oli vaan tuohon CCM:ään liittyviä. Ja nimenomaan tähän pelkkäjän puolen piiriin. Ja kuten tuossa näytin, niin tähän oikeanpuoliseen piiriin kuuluu tuo penkin lämmitin. Ja niissä on ollut vikkaa näissä aika usein. Se penkin lämmittimen ohjan yksikkö sekoaa ja se sekoittaa sen tietoväylän tuolta kokonaan. Niin se on kaikkein helpoin ensimmäisenä testata. Eli ottaa sieltä piuhan irti, tai aika kaikki piuhat irti, ja katsoo muuttuuko tilanne. Joillakin se on nimittäin ruvennut toimimaan sen jälkeen, ja ei ole ollut muuta kuin vaihtaa se penkin lämmittimen yksikkö ja homma rullaa. Ja tämä ensimmäinen möykky on ihan vaan pistoke. Siitä menee nuo piuhat niin kuin eteenpäin, ja tuossa tuon vasemmalla puolella ylhäällä on se penkin lämmittimen yksikkö, ja ne piuhat on tuolla takapuolella. Tässä tilanteessa tuo ei niin kuin vaikuttanut mitään, mutta päätin sitten katsoa tuolla oskiloskoopilla, kun se pistoke oli tuossa irti, että miltä siellä niin kuin näyttää tuossa dataliikenteessä. Ja hyvin äkkiä selvisi, että sillä oikeasti on jotakin häikkää, koska tämä on ihan ouvon näköinen tämä liikenne. Se menee tuolla niin kuin ylös alas ja sitten on jotain epämääräistä koodia siinä välillä. Ja katoin vertailun puolesta sitten tuolta kuskin puolen piiristä sen, niin siellä se oli tämmöistä niin kuin ihan normaalin näköistä kanttiaaltoa. Niin kuin minun käsittääkseni tuo pitäisi niin kuin tuo tietoliikenne täällä ollakin. Eli jossakin on todellakin häikkää. Me nyt käyn nuo kaikki komponentit, mitkä on tässä piirissä läpi. Yksi kerrallaan tänne irti tästä piiristä ja katon oskiloskoopilla, että muuttuuko tuo data. Ja helpoin on tosissaan tämä penkin alta. Se nyt on katsottu. Ja meillä oli se moduuli irti ja se näytti tuommoista ihmeellistä signaalia. Niin siirryt tästä seuraavaan. Me jostakin katoin, että se
sensori olisi täältä niin kuin ulkopuolelta tuon muovin alla, ja otetaan tuo tuosta pois. Ja sen alta näkeekin sitten sen rummun, mikä säättää, että ottaako se ilman täältä ulkopuolelta autoa vai auton sisältä. Ja tässä voi todeta, että moottori pyörii kyllä käsin, että se ei ole täysin jumissa. Mutta tässä kävi nyt valitettavasti niin, että täällä ei yläpuolella olekaan sitä anturia tässä mallissa. Se näkyy kyllä tuossa kyljessä se paikka. Eli se kyllä haistelee tästä sen. Mutta sinne pitää mennä tuolta hanskalokeron kautta. Mutta tulipahan nyt imuroittuun tämä kaikki lehet ja roskat tältä ilmanotosta pois tässä. Ja tuossa on itse asiassa tuo semmi, eli keskusyksikkö, missä on näissä ollut myös monesti vikkaa. Jos alkaa vikakodeja olla vähän niin kuin useammassa eri moduulissa ja semmoisia epämääräisiä, niin tuo saattaa olla siihen syyllinen. Ja tuosta kannattaa katsoa ihan ekana nuo pistokkeet, että onko niissä niin kuin kosteiden jälkeä tai ruostetta tai muuta ja putsata. Saattaa joskus auttaa. Ja täällä tuolla ylhäällä nyt nähdään, siellä on se ulkoilman haistelija-anturi. Ja sitten tuossa päässä näkyy tuo moottori, mikä ohjaa sitä, että ottaako se sen ilman ulkoa vai sisältä. Joo, kävin kaikki komponentit tuossa läpi yksitellen ja sininen johto oli tässä niin kuin aina se signaali, keskimmäinen. Ja tuommoisen pienen pinninlaito ja siitä oskiloskoopilla lukasin sitten. Nämä nyt kaikki saa onneksi luettu niin kuin täältä hanskalokeron kautta. Eli se raitisilman anturi ylimmäisenä. Tuossa on sitten se ensimmäinen servomoottori ja ne kaksi muuta servomoottoria on tässä tämän muovin takana, mutta tuolta takakautta pääsee käsiksi niiden pistokkeisiin. Ja tästä kolosta niin sinne niin just kun valon laittaa oikein kohta, niin näkee ne pistokkeet. Eli luultavasti kaikki komponentit on ihan ok. Niin seuraavaksi mikä nyt tulee itselle mieleen, niin se on itse tuo ilmanvaihdon keskusyksikkö, mikä on nyt sekaisin, koska niitäkin on näistä yllättävän paljon mennyt. Niin ruvetaan sitä ottamaan nyt pöydälle. Ihan aikana täältä konsolin takkaa otetaan tämmönen muovi pois ihan vaan vetämällä. Sen jälkeen päästään työntämään radio pois täältä niin kuin sisäpuolelta päin. Vähän nitkuttelemalla, niin sieltä se ihan lähtee sitten lopulta hyvin. Piuhat irti. Sen jälkeen nähdään tässä ylhäällä on 2 ruuvia, mutta kinkkisemmäksi muuttui sitten täällä takapuolella olevat 2 muuta ruuvia. Vanhemmassa mallissa tässä on semmonen yksinkertainen peitelevy, mikä popsautettaisiin ylös ja nähdään nuo 2 ruuvia. Se on käsissä niin kuin 5 minuutissa tuo laite. Mutta tässä faceliftissä on homma mennyt vähän monimutkaisemmaksi. Ensin otin nämä päällimmäiset movit pois. Ne lähti, kun niissä oli 2 ruuvia tuolla takana ja muuten vaan repimällä ylös. Ja tupakasytyttimen pistoke irti. Sen jälkeen totesin, että ei riitä. Ja tää rupesi vaan menemään pitemmälle ja pidemmälle, mutta me kerroin suoraan, miten tää niin lähtee. Eli tuo pitää ottaa irti tää suojamovi tälle käsijarrulle. Se oli tosi ärsyttävää. Siellä on täällä alla semmoset klipsit, mitkä sitä pitää. Itse vähän väänsin turhan kovasti, ne nyt toinen ainakin murtu tuosta. Sitten täällä takimmaisessa otetaan pohjalevy pois. Siellä on 2 ruuvia, ne irti. Sitten mennään takaisin etupuolelle. Siellä on 2 ruuvia, ne irti. Sen jälkeen tuo pikkunen lokero täältä välistä pois ihan vaan nostamalla. Ja siellä on alhaalla sitten tämmönen klipsi vasemmassa laajassa. Niin sitä piti ruuvimeesselillä vääntää, että se klipsi ei pidä. Ja sen jälkeen vedettiin tämä koko keskikonsoli taaksepäin muutama sentti. Niin se paljastaa lopulta nämä 2 takaruuvia. Ja vaihekepin suoja lähti tässä ihan vaan niin kuin vääntämällä meisselillä varovasti, niin se lähti tuosta irti ja se mahtui sitä reiästä läpi. Nyt on kaikki 4 ruuvia irti, pistoke irti ja ei kun konsoli pöydälle. Tuo oli takakansi 8 torksella kiinni. Nyt me nähdään jotain itse yksikkö ja sen tuoten numero. Takakanne otin tuosta pois ihan vaan ruuvit irti ja
Siitä se lähti nytkyttelemällä. Nyt pitää ottaa vielä nämä nupikat pois. Nämä pitäisi lähteä ihan vetämällä kokeilemaan. Ja siinä meillä on piirilevy. Päällisin puolin tässä nyt ei äkkiseltä näy mitään. Kaikista isommista pinneistä on kyllä lakka vähän niin kuin näyttää, että se olisi niin kuin vähän lämmennyt, vaan kun noihin vaan sitten ainoat paikat, mihin on laitettu. Tämmöisenä maallikkona niin tästä tilanteesta on aika vaikea lähteä niin kuin jahtamaan enää mitään muuta, jos ei mitään näkyvää näy. Se on tuo oikein ylänurkka on tuo 16, viimeinen pinni, niin se on tuon puolen se dataliikenne. Niin sitä voisi tästä nyt vähän lähteä niin kuin metsästämään ja katselemaan, että näkyykö sillä jotakin selkeästi joku komponentti, että olisi niin kuin rikki vastustaa joku muu. Mutta muuten tuolle nyt ei tälleen hirveästi pysty tekemään. Ainoa mitä voisi kokeilla laittaa, niin syöttöjännite tuohon pinnin virtalähteelle ja katsoa, että lämpeneekö joku komponentti välittömästi niin kuin ihan ylikuumaksi. Että sen yleensä kyllä kertoo, että jotakin on sillä vikana. Pitääpä vähän miettiä nyt, mitä tässä tekee, ja varmaan tilata varaosaa tuosta jostain. Ykkösen virta ja 16 maa- ja 7 pinnissä on nyt tuo oskilloskooppi. Virta päälle. Ihan oikein näköistä signaalia on tällä hetkellä. Eikä mitään älytöntä ottoa lämpötilakka. Nyt on pinissä 12, eli se LIN 1. Niin siellä kyllä tulee koko ajan kommunikaatio, niin kun se ei katkea. Katsotaan, tähän laitetaan tuohon toiseen, että mitä tapahtuu. Ei sieltä tule. On vähän pätkittäistä tuo liikenne. Nyt ei ole tässä näkynyt mitään. Nyt tässä vähän näkyy. Eli otetaan nyt vertailu. Eli tämä on se toimiva pankki. Eli 1. Siellä on tuommoinen signaali. Ja sitten tämä huono. Ei ole samannäköinen kuvio. Se vähän niinku yrittää, mutta ja sitten käy välillä näin, jotta häikkäsillä. No niin, tässä nyt on vähän selvitellyt, niin tuo on luultavasti alasvetovastus sille rikkinäiselle piirille. Ja vastaavasti tuo on sitten sille ehjälle. Siinä on diodit. Ja sitten se jatkaa se, ja se tuleva signaali niin menee, tai niin kuin tulee tuolta noin. Rikkinäinen piiri ja tuossa on ehjä piiri. Ja siitä ne jatkaa tuolla piirin toisella puolella, niin tuohon se rikkinäinen menee tuohon kondensaattoriin ja siitä ilmeisesti tähän komponenttiin ja tuo alempi on sitten se ehjän. Pitää nyt laittaa päälle ja katsella vähän lämpökameralla, että tapahtuuko näissä niin kuin jotta eroja. Ehjä ja rikkinen. Ei näy niin kuin mitään isoja eroja, mutta ylempi on se rikkinäinen puoli, niin kuin piiri ja alempi on ehjä, mutta ei noissa näy mitään erikoisuuksia. Sen verran lakkaa raaputin tuosta pois, että näki tuon tyypin. Eli se on NXPn TJA1020 ja sehän on just tämmönen LIN data lähetteen kautta vastaanotin moduuli. Eli tää alanurkka on maa. Seuraava alhaalta pää on se ulosmenevä, tässä tapauksessa ulosmenevä datasignaali, mikä on
mitä vetästettikin tänne asti. Sitten on kolmas alhaalta, eli virtapinni. Putsata noista nuo lakat pois ja vähän katsoa, koska tässä selvästi kun tätä hakkas, niin se muuttui se signaali tuolta. Tein tälle samaan, niin ei mitään vaikutusta ollut sillä pienellä koputtelulla, että joku tässä, niin kuin joko täällä on joku pinni irti, voisi kokeilla tinata nuo uudestaan kaikki. Jos ei vaikutusta, niin yrittämmehän sitten uusi tämmönen sitten. Ai et. Nyt näyttää hyvältä. Eli tinasin vaan uudestaan nuo kaikki liitokset ja nyt vaikka tätä vähän niinku naputtelee, niin signaali pysyy. Olisiko se siinä? No niin, nyt on huolettu yksikkö ja se nyt on tuolla johon varassa paikallaan, niin ennen kuin kasattaan pitemmälle, niin testataan toimiko. Akuunkenkä kiinni. Edelleen näyttää kyllä samaa koodia. Ei ole muuttunut mihinkään. Viimeinen yritys. Vaihdoin nyt tämän ja tämän paikkaa ristiin. Että oliko se vika sitten niin kuin tässä komponentissa. Mutta nämä oli minulla irti, niin seurasin tuota pinniä tänne prosessorille asti. Niin ennen kuin näitä putsasin tuon lakan pois, niin se oli se vika minun mielestä kyllä niin kuin päällä ilman myös tätä komponenttia. Että luultavasti se on niin kuin joko täällä itse prosessorissa tai sitten tässä tai tässä välissä joku liitos, mutta todennäköistä on, että se on tuo prosessori. Niin tilasin nyt kokonaan varalta uuden käytetyn tämän yksikön. Katsotaan nyt, kunhan vähän lämpimää, että vieläkö se herii. Toistaiseksi toimii. Nyt se puhallinyksikkö päätti, että se toimii. Tosiaan vaihoin vielä niin kuin päiksenne. Mikä se olikaan se lin yksikkö siinä. Irrotin molemmat ja mittasin niin kuin sieltä, että mitä tulee niin kuin sieltä itse prosessorilta. Ja semmoista näette, että sieltä prosessoriltakin tuli siinä vaiheessa vähän epämääräistä siinä rikkinäiselle puolelle. Mutta sitten kun putsalin niitä lakkoja sitä pois, niin sitten se taas näytti, että se toimii, että tuli samanlainen signaali molemmilta puolilta. Niin tinasin ne komponentit sitten takaisin, mutta tinasin ne niin kuin ristiin ihan sillä ajatuksella, että jos se vika siirtyy sinne lin ykkösseen, niin tiedätte, että se on siinä komponentissa. Mutta jos se vika pysyy lin kakkosessa, niin se on jossain muualla. Ja katsoin, niin se signaali näytti taas niin kuin hyvältä siinä pelkkä yksikkö irrallaan, mutta niin se näytti silloin viimeiskin, että se sitten pikkuhiljaa muuttui huonommaksi. Ja tilasin jo varaosan käytetyn samalla numerolla, koska en enää luottanut, että se lähtee toimimaan. Ja vähän semmoinen, että jos vaikka lähtisikin, niin en ole ihan varma, että missä se vika oli. Että oliko vain joku huono liitos jossakin, mikä nyt parani, vai onko sinne itse prosessorissa jotain häikkää. Niin onpahan nyt varalla toinen, mutta nyt kun kasasin kaikki paikalleen ja iskin auton käyntiin ja luvin vikakoodit, niin totta kai siinä oli ne samat vikakoodit kuin ennen, mutta ne nollantui kyllä pois. Ainoa mikä niin jäi tuo päälle, mutta sitten piti mennä täältä CCM-moduulista ja laittaa tuosta tuo identification päälle, niin tuo meni nyt ekan kerran läpi, mitä me on tällä ikinä tehnyt. Joten se siis niin kuin toimii nyt. Ja tuossa kalibroinnissa niin se kävi nuo kaikki moottorit läpi, sen kuuli tuolla, kun se käänteli joka venttilin eri asentoon. Ja mitä nyt äsken nopeasti testasin, niin nyt toimii niin kuin lämpöön vielä kerännyt testata, mutta niin kuin kaikki muut niin tuntuu toimivan. Mutta ainoa mikä sinne jää nyt on uusi koodi. Eli puhallinmoottorin lämpötilasenturi tukossa. Eli me nyt on jotakin tuolla kun on purkanut ja näin, niin varmaan jotakin sörkkinyt, pitää vähän tutkia vielä, kun tuon saisi korjattua, mutta ei se iso se vika ole, kun se on tuolla elektroniikassa. Toistaiseksi toimii, mutta onpahan
varaosaa tulossa, että jos se alkaa pellelemään, niin kokeilla sitten sillä toisella, niin pysyy auto ainakin ajossa. Mutta hyvä. Toivottavasti tästä on apuja jollekin, joka painii näiden Volvojen kautta Fordien kanssa, että oskeloskooppi jos löytyy, niin sillä pääsee hyvin pitkälle. Ties, ei kun ensi kertaa. Moro!